kai amerikkalaiset hyökkää tälle puolelle niin kuin ennenkin. Amerikkalaiset kampanjat. Joo. Kohta Trump ei päästä niitä enää tänne. Se haluaa pitää kaikki siellä. Niin no. Ei se mun mielestä siinä ole mitään vikaa. Ei mun mielestä ole siinä mitään vikaa. Mä oon Trumpin kannattaja, jos joku haluaa tietää. Niin minäkin oon. Siitä me ei koskaan tarvitse kinata. Ei. Ja tietenkin mä tykkään tosta Putinista. Ainakin sä oot Putinin miehiä. Mä en niin hirveästi Putinista kyllä välitä, mutta... No, eikö se ole ainoa jätkä, kun puolustaa Trumpia? Joo, siinä mielessä joo. Sehän on puolustanut Trumpia koko ajan, mutta... Joo. En tiedä, Putin ei varmaan ole ihan täysin luotettava. No, ketä tässä maailmassa on? Trumpi. Kyllä mä nyt enemmän Putinin luotan kuin johonkin satana Kiinaa. Meinaat. Niin, no kato nyt mitä tavaroita sullakin on. Ne on kaikki made in China. Niin, muuta saa et. Miten sä tykkäsit Obamasta? Just niin. Tykkäsitkö sä Obamasta muuten, nyt kun sä politiikkaa selvität? Tykkäsinkö? En. Mikä oli sun mielipide Obamasta? Ei se on negatiivinen. En mä vi tiedä sanoa. No se on nyt, se lähtee huomenna muuten. Että mulla oli juhlapäivä, kun Hillary ei päässyt poweriin, koska sehän on... Se oli kaikkein paras, että se ei päässyt. Sehän on iso Obamaan kannattaja. Se oli töissä Obama, never mind. Niin. Se olisi jatkanut Obaman linjaa, ihan samaa linjaa. Ihan samaa linjaa, ei olisi mikään muuttunut. Ja Obama pisti Amerikan basically perseelleen. Jos puhutaan deficit. Se teki enempi vahinkoa kuin kukaan sitä. Jos puhutaan deficit, niin se pisti se Amerikan velkaantutti sen 2 kertaa enemmän, mitä se oli jo. Ja se oli... Se on totta, joo. Ja se piti ottaa deficit down, ja se almost triple it. Ja sit se soti joka paikassa. Niin. Ja Clintonin ja... Clintonin kanssa, joo. Ja mun mielipiteet on vähän samanlaiset kuin Steven Seagalilla. Niin. Ja mulla. Ja sulla. Joo, mulla on ihan sama. Mä oon Steven Seagalin kannattaja kans, you know, näissä asioissa. On muuten smartti kaveri. Joo, mä katsoin niitä YouTubessa niitä haastatteluja, missä se oli, niin... Ehdottomasti se puhuu järkeä. Ehdottomasti kannatan hänen puhetta. Että siitä vaan katsokaa. Joo, smartti kundi. Sinähän se olit, kun mainitsit mulle jo Steven Seagalista. Niin, kun mä näin niitä sen haastatteluja. Joo, sanoit, että kato. Mä katoin jo. Joo, smartti kundi. Ja niitä on paljon, mä meinaan kaikki ne katto. Mulla on nyt se tossa computerissa, mä katon ne kaikki. Joo.